kansalaiset. Saamme yhtenään kuulla, mitä kamalaa eurovaaleissa varmaan tapahtuu. Äänestysprosentti putoaa, populistit rynnivät Brysseliin ja ensitöikseen sulkevat rajat ja samalla Suomen pois 500 miljoonan ihmisen markkinoilta. Ei näin. Tarvitsemme epätoivon sijaan toivoa. Ajatelkaamme siis hetki positiivisesti. Ei siis näin. Kamalat kreikkalaiset vievät rahamme, vaan näin. Kriisi on havahduttanut monet etelässä katsomaan pohjoiseen ja etsimään parempaa tapaa tehdä asioita. Eurooppa on parhaimmillaan juuri parhaiden käytäntöjen jakamista. Eikä näin. Hyvä, jos 20% äänestää näissä turhissa vaaleissa, vaan näin. Upeaa, että ensimmäinen syntyperäisten suomalaisten eurokansalaisten ikäluokka 1995 syntyneet saa jo äänestää näissä tärkeissä vaaleissa. Eurooppaa pelkäämättömät suomalaiset nuoret valmistautuvat ottaakseen Euroopan jonain päivänä johtoonsa ja haltuunsa. Eurooppa on vielä nuoria täynnä toivoa. Se on samalla sekä mahdollisuus että vakuutus pahan päivän varalle. EU:ta pitää viilata ja parantaa, mieli täynnä toivoa paremmasta, ei happamasti purnaten, kansalaiset. Toivoa, ei epätoivoa. Mitro Repo, 247, 247, sinun, Suomen ja koko Euroopan palveluksessa.